katsotaan edelleen tällä samalla mallilla. Otetaan tuota kai nyt tuossa vielä tarvita. Eli siinä alkuperäinen geometria ja poistanpa tuolta yhden viivan ihan käsillä. No ei tuossa nyt kummastaa ole, mutta ehkä joku ei ehkä tiedä tai nyt tietää, niin täällä on käyttäjäasetukset, piirustukset ja mallit. Joskus on tullut tämmöinen näytä viivojen päätepisteet. En tiedä, onko kukaan, tai ehkä varmaan käyttääkin, mutta itselläkäs ei ole päällä, paitsi nyt. Niin sen jälkeen ilmestyi viivojen päätepisteet. Tätä minä ymmärrän, miksi täällä on. No mennään tuohonkin kohta. Ja niin se vaan näyttää ne. Mutta ihan tuollainen pikku kikka, että jos joskus tarvitte, tuollahan voi katsoa, onko joku geometria ehyt, onko siellä reikiä ja pieniä viivanpätkiä tai jotakin outouksia. Eli se on aika kätevä työkalu. Tuossa nyt on mulle pikanappula asetuksiin, niin näytä viivojen päätepisteet. Ei ole ollut aina tämäkään, no ei suurin osa näistä ollut. Koko ajan tulee lisää ja näkymä- ja käyttöjuttuja. Hyvä työkalu.